No niin. Täältä mä tunnen. Joo. Oli puhetta videolla tuossa jollakin videolla, että tilasin tuon Vevorin 8 kilovoltin kilowatin tuota ilmalämmittimen tuon. Tallinta, mihin nyt, sehän pystyy mihin vaan laittamaan. Missä 12 volttia vai on virtaa saapi. No. Onko lastauskisapuukko mennyt tuota? Tylsäksi. Tupekeijolta on kahtonut tuota. Tässä tuli aika paljon tuota. Oheismateriaali. Täällä on suulakkeet siihen. Onko tämä tuota, se ulostulo ilme? Onko tässä sitten tuolle letkulle? Tämä piti olla ihan kompletti. Mulla täällä on asennussarjakin on tuota. Vielä aakasematta. Dieselhiitteri. Näitähän ei normaali mies tarvi. Joko täältä tulee ite mylly sitten. Sehän tietenkin on imassu se. Panna vaan luotan jalakojen väliin. Mikähän sieltä tuoli matkassa? Siellä on joku loot. Täällä on vissiin putket ja pelit ja vehkki. Siis tämä niin sanonhan minä, että tämä on 12 voltti. Elikkä vaatii akun tai akkulatuuri. Semmonen mööbli. Ei mikään hirmu painava oo. Se oli... Näkyykö se tässä lohassa? Entä se näkyy semmonen mitään? Made in China. Kiloa on niinku koko helaa hoito. Elikkä onko se joku... Nämä lootat ja nuo, niin nämä nyt ei paina kiloa, koska 8 kiloa. Karkeasti. Tässä vissiin on ihan pystyy tuota. Aukomaan nämä kuoret tästä. Minne se tarttuki? Tuohon. Näin lähtee. Mietin, että tarvitsee tänne ei vissiin tänne tarvitse tähän sisään mitään. Siinä on lämmitin ja se muistaakseni 5 litraa oli tuo. Tuo. Dieselisäiliön kokoi. Tässähän on kaukosäätimet. Digitaalinäytöt ja... Eikä tässä vissiin ollut tälle sisäpuolelle tarvinnut tehdä mitään. Se saapi olla tuommoisen. Täällä on ihan, tämä on ihan kompletti, täällä on sulakkeet. Muuta kuin virrat siihen kiinni vai... Pöhisen. Äh.
Justiinsa tulin tuota, jaa, mihin tuosta siihen. Justiinsa tulin töistä. Oli tuota, postelijouni oli jättänyt tuota oven taakse tämä. Postinurtilla oli oven taakse asti toiminut. Sitten on tämä luot. Pakarahierontapalloahan siinä. Tällä vissi on ihan sama kummin pääaksi. Katsotaan, sanoi Leku. En muista näitä metrimääriä, että mikä oli, mutta tuota... Siinä on pakari. Sitten on haitariputka, eli onko tämä tulee... Tämä on niinkö imuilima. Ja tämä on sitten se, mikä ottaa niinkö... Ottaa ilman, mitä se puhaltaa sitten lämpimäksi, kunhan se lämmittää, niin se puhaltaa tuota sen sitten pihaksi. Täällä on pakoputket. Eikö äänenvaimentaja? Tähän pitää käydä hakemassa melkein se muutama hylsysatsi. Tallista. Jumalattomasti. Jaa, tämä oli väärästä. Täällä olisi ollutkin, tämä olikin minikrippipussi, vaan tämä oli revennytkin tältä toisesta päästä vähän. No. Nyt se on revennyt. Se on vissiin. Joo, se vissiin saapi tuo. Äänenvaimentajan kiinni. Jumalattomasti on kyllä tavarassa. Jumalattomasti on kamaa, joo. No, mutta tuonne tuo. Tämä ei vissiin mikään. Ei, en tiedä mikä tällä on merkitys, kun tämä on. Tämä on tuoksuihin vähän semmoiselle erikoiselle. Jotta mä näihin tukkiin. No sehän tietenkin selviä, kun alkaisi kahtomaan noita ohjeja. Otetaan ensin neuvoanto. Pannaan etiketit piilotteitu. Yötuupi. Sensuuri iski. Internal struktuuri, eli tässä on sisään niin rakennettu, minkälainen se on tuo. Miten lämmitin ja puhaltimet ja nämä polttoaine systeemit, sytyttimet. Puhallin, eli tuo mikä tuolla on. Control boxi tuossa päätyssä. Tätähän pystyy mihin vaan laittamaan, eli ilmapuhali, eli käytännössä niin sehän on tuommoinen vain. Mitä on jossakin pakettiautossa ennen aikaa oli takana tuota tavaratilassa, niin käyttivät noita hyvinkin paljon ja käyttää varmaan vieläkin. Täällä on kuorma-autohytti, tila-auto, farmari, kaivinkonne. Täällä on niitä speksejä. Se on tuo. XMLLLT. Main Enkine 1. Sisäottoputki. Exhaust Pipe 1. Nämä on. Missä täällä on tota...
Se oli air filter elementti se tämä. Tuossa. Horisontaali ei ole tuossa on tämä laite. Blowpipe. Joo, eli se tulee imuilmaputkeen kiinni tähän. Siinä on tuommoinen harva jenga on. Saapi sen tuohon. Kato, se tarttuu hyvin kiinni. Näitähän saapi varmaan mielensä mukaan jatkaa. Näitähän saat mistä vain näitä. Niin, jos sattuu olemaan, että pitää saada lämmitin semmoiseen paikkaan, missä se on niin hyvä, hyvin puhaltaa lämmintä, mutta sitten pitää, kun sehän pitää huoli, että siinä on pakokaasu menee ulos ja sitten mielellä, että se imuilma niin ottaa jostain muualta sillä, että se ei ota siitä tilasta, missä sinä itse oot. Sehän loppuu sulla happi saatana jossain pienessä tallissa. Semmoiset pitää muistaa aina. Silenceri. Silencerille on vissiin ihan sama kumpaan päähän tämä tulee kiinni. Pannaanpa tuohon, kun se oli vähän läjässä tuonne. Valmiiksi on siihen. Ei tässä oikeastaan nyt ole muuta kuin lemmarihommi. Jumalattomasti lemmaria tuntuu. Mutta kun ottaa kaikki näköisellä, niin tietää vähäkään, että tuota. Nämä vissiin on kaikki. Minä luulin, että nämä osaa maa kokoa nämä pikkulemmarit, joo. Nuo on luonnollisesti tuolle. No niin. Tämä saattaa olla, että tämä menee Piltema kassalta ostetulla. Ei Piltema kuin Ikean tuolta kassalta ostetulla avainsarjalla tämä kasaaminen. Ei mikään hirmu kallis ole. Kannattaa niin kotiin ostaa tuommoinen ihan vaan, jos tarvii ottaa pientä kiristelyhommaa. Niin eihän tuolla mitään taloja pystyn rakentelemaan, mutta tuota. Eipähän tarvitse ainakaan olla hakemassa mitään isoja avainsatseja aina tallista tai mistä. Niin onpahan joku avain kuitenkin sarja tuota. Olikohan tämä ainakin tarkoitettukaan tähän? Kai se on. Onhan siinä kyllä kiristysvarraa vieläkin. Eihän tämä pure mittakin. Eikä se pure, kun sehän ei saatana ole. Voi Jeesus. Eikä se pure, kun eihän saa tämän äänenvoiman teidän putken kanssa edes päällekään. Lemmari meni vaan läijään tuo putki. Nyt se lakkuri. Joo, helvetti. Silenceri menee ulospäin. Kun tämä pitää tulla niin kuin jalustan päälle, kun on täällä. Pyssyykö se tuossa? Pyssyy. Pitääkö se pyssyttää? Kun nehän on täällä. Eli täällä on Liquid Crystal Switch on täällä näytty. Niin täällä on sitten selitetty. Täällä ei maha mitään merkkejä olla tuossa. Ei siinä taida tuossa olla. Niin tähän on vaan laitettu. Eli näyttö ja tuossa on tuo putki. Niin pakoputki on tuo ensimmäinen.
Saajanko me tämän sillä nätille, eikö pitää lemmari panna välillä? Noi. Nyt se on tuo minun asennussarja on tuossa ees. Missä se oli se hirmu meisseli? Minne minä sillä? Se on aina jossain väärässä paikassa. Saapiko tätä estellä? Saapiko tätä edes kirittyä? Okei. Otin minä tuota litraa. Oli tarkoitus ottaa hallinta isompi pänikkä tuota auton perään. Minä käytän dieseliä otan. Vittua minä muistan, kiire oli kauppa. Niin, 1,5 litra limsapulloa sitten. Soppiiko tämä meisseli tänne soppiin? 1,5 litran limsapulloa sitten otin litra. Litran dieseliä, minä että jos saisi ainakin yhdet savut otettua ulos tästä vehkeä. Toivottavasti ne on semmoset savut, niin pitää ollakin, että ehkä. Mulla ei kun tuo ylläpito laturi, niin mulla pitää panna testi, eli tuo minkä minä vaihon akuun tuohon Audi, niin se rikkinäinen akku, niin laittaa siihen, niin sen kautta ottaa virta. Sen kautta ottaa virtan esiin, joo. Tähän varmaan kans tulee, vaikka tässä on se jenga homma. Siihen pitää joku patentti keksiä tuo. Tuolla mulla niitä pölökkyjä on, niin pannaan ne sen päälle se aluksi. Mitenpä minä saan, että minä saan sen tuolta kumottua sitten. Mulla on vähän pöljästi. Pöljässä paikassa. Vai eipä kyllä 1,000:lla... Tehdään tuota polttoaineletkan noin pöljästi. Kuinka pitkä siinä on se suppilautus? Tämä vähän tämä polttoaineputki on pöljästi tuossa. Meneekö se sen? Meni se sen taakse. Mitä minä saan sitä kiristettyä? Miten se onnistuu kiristää, kun se on tullut? Ahtakaa mun väljästi. En mä näkyy. Ehkä tähän joku muu mullainen. Pitäis olla oikea. Mä en tiedä, onkohan mulla tätä. Tuolla työkalupakissa. Oikein sitä lemmarin avainta, mikä mutka leittää. No. Mulla kyllä on ollut itellä semmonen. Oi, tuossa on se akku, millä minä ajattelin kokeilla. Tämä on ihan semmonen huoltoauton näköinen, alkaa olla tämä minun siviiliauto. Tuolla se onnistuu tuolla pikkurääkä, että sinä siihen levän vaan pienet hylsyt. Tuossahan ne.
Mikä se on koko? Tietenkin puuttuu just. Onko se tuu? Oh. Tietenkin jumissa tämä pikku räkkö ei oo saatana valoa vuosiin käyttänyt. Ei se onnistu tälläkään. Häh? Miten se nyt tälläkään? Se ei onnistu tälläkään. Aina tuo valo näyttää väärään paikkaan. Jos se ei näytä silmiin, niin se näyttää sitten väärään paikkaan. Saisiko sen tuosta muuttua? Saa, ei se ilmaretku tarvi olla justi. Ja nuo... Tämä varmaan tulee tähän. Minä panin sen oikein. Joo, justiinsa joo, se tulee tuota tämmönen. Elikkä pystyt kääntelemään. Tää tulee niinku suunnattava tämä. Suunnattava suulake tähän pää. Pystyy kääntelemään. Näin. Onpa viksu systeemi. Kiinalainen on hoksen. Chinese boy on hoksannut joo. Saa se sieltä vähän tuota tuon lämpöä tuonne talliin, kun. On se sen mukava vähän rassata. Vaikka se iso se talli on, mutta sehän yleensä nyt jotta pystyy kuitenkin tekemään. Onko se aina talvella sitten, että kun ei mitään kehtaa alkaa tekemään, kun ei. Kylmä talli, ei se tuokaan ole mitenkään isommin eristetty on, mutta minä kerran näin halapa on lämmetin tarjolla, niin että pitää kokeilla. Tässä ei... Tämä on eurossa taitaa olla 100, mitä se on, 110 euroa, 120 euroa. Ei ole konkurssi. No, mitä se tässä oli tämä? Missä se tuo onkin? Jaa, se on tuolla näytön tuossa pulossakin. Tässä ei tietenkään ole pattereita. Vittu, joo, noin pienet nuo. On, päällä kyllä, joo. On sininen valo sinne pallille. Täytyy panna taskuun. Elikkä nämähän on sitten ilmeisesti semmoset, jos pannaan johon, niin telineeseen kiinni, niin näillä saapi sitten köyteltyä näitä. Ja näitä 4 kappaletta, niin minä luulin, että nämä on tarkoitettu niin kuin näin, jos haluaa johon jalustaan laittaa kiinni. Tässä on 4 on 6 milli mutteri, ja nämä on sitten justiinsa luultavasti tähän näihin pantoihin. Että saapi ne tuota laittaa kiinni. Minäpä siirryn tässä kerran kamattusta ja siirryn tuon testikentälle. No niin, nytpä ollaan tuota koekentällä täällä. Katsotaan miten äijän käy. Eli minä panin nyt vain. Tämä siis ei tuu niinkö jäämään tietenkään näin, mutta kokeillaan nyt, että toimiko tämä. Niin, täällähän on tuota keltainen sulake, mikä se on keltainen numero. On se 50. Ei ole 20. Kelta. Elikkä ihan näin yksinkertainen.
se on vaan maahan kun virtaa plussaan laitettu. Elikkä nyt laitetaan vain näin. No. Tästä väliin sen. Antaako se niin paljon jo virta? 12,2 sillä mitä se on. Elikkä, onko tässä niinkö... Start heating. Katsotaan miten äijän. Ei. Eläpä aloita vielä, kun tämähän se oli mulla. Sellillä on ihmeen värikästä ala-ainetta vielä näin talavella. Kai se on. Toimii. Täällä on näkyy kaljapurkkeja. Tämän piti alkaa tuota itellä ilmaamaan. Niin se kauko sai. Näyttääkö se mitään? Ei. Katsotaan mitä se tekee. Tekeekö se mitään? Ei tässä niinku mitään eristystä ilmeisesti ole, mutta siinä on se... Mitä se on sitä mustaa paperia tuossa välissä, niin... Nyt! Nyt ollaanko pumppaamaan. Tääkään mulla mennä ihan varulta vähän kauemmas, tiedä mitä se tekee. Tiedän mitä se teki. Otetaan toimi. Ilmaa tulee. Ei vielä polta, kun haaleita ilmaa tulee. Pakoputki. Mennäänpä ihan... Oho! Kyllä. Käjen lämpöstä tulee. Joo, pikkuhiljaa alkaa tulla lämmitystä. Mennäänpä ihan testiksi tuo. Ovi vähän pienemmällä, että kerkeäkö se tänne saada niinkö lämpöä olla. Jaha, 2% on näkyy virtaa jäljellä. Kyllä se vaan alkaa lämmittää. Lumilingosta niin alkaa mustat pinnat hikkoilemaan ja ruohonleikkurin kylyki on aivan tuli kuume. Ja kelekasta alkaa vesipysäröitä valuottua. Loppuun näköjään virta tuossa, mutta kyllä se toimii. Mä oon tarkoitus, että mä laitan tuonne nurkkaan. The next day. No niin.
Nyt on vevori tuossa. Piti tehdä vieläkin tommonen väliaikainen ratkaisu. What did you say? Kun ei ollut yhtään nauleja ja ruuveja, niin saanut alkaa kasauttaa. Mulla oli tarkoitus, että minä laitan tämän pienen trukkilavanteen tästä niin semmoisen nätin hyllykön ja saa siihen niin tämän lämmittimen just sen niin toisinpäin ja siihen akku sitten, että ei niin näinpä, että se ei vie koko tallin tilaa. Piti vielä tuolle laittaa tuohon, että se olisi tullut niin näin päin ja akku siihen. Ja pakoputki tuosta, no siitähän se menneekin pihalle. Toistaiseksi. Kellarissa kävi, niin siellä oli paksu valurautapatteri, niin siihen pitää vain jotkut nipat hommata, että passaa nuo pakoputket, eli joku 20, reilu 20 millinen suu siihen niin putkeen, että saa pitää nuo putket kiinni. Panne tuon pakokaasun kiertämään sen patterin kautta sun paksua valuraata, semmosia oikein niitä ripoja semmosia. Niin kyllä tulee tarkenemaan täällä tallissa. Varmaan talvella sen mitä tarvii. Nyt on ollut niinku puoli tuntia tämä lämmitin päällä, niin takki piti laittaa jo. No ei ulkona, ei ole kuin joku 4 astetta pakkasta, mutta siitä huolimatta. Tämmösen niinkö justiinsa, että kelekka, jos alkaisi öljyt vaihtamaan, niin tämmöseen ihan passeli. Valaistushan täällä on vähän mitä on. Tuolla on yksi kaapeli, että saisi tuonne valoa, minä en tiedä miksi siihen ei tule virta. Minä olen käynyt niin monen kertaan läpi tuon kaapeli, mutta siihen ei tule virta. Ei ainakaan viimeksi tullut, kun minä siihen lamppua tyrkytin. En tiedä, onko se poikki jostain tuolta väliltä tuo johtu. Katsotaan mä nyt. Joo, ei. Ei. Saa nähdä, tuleeko tuosta öljyvaahdosta mitään, kun se on vähän kylmä. Eihän se tuo lämpö tuonne pääse. Kattejen sisään näin nopeasti. Katsotaan, jos saa. Vaihettu. Minä ostin ihan... Jokainen nekin joutui hukkaan minun ostokseni täällä. Ja sitten öljypurkki oli jossain. Jossainhan se oli sekin, vaan kun ei muista mihin sen laittaa. Siirteli jo tässä näitä vehkeitä. Niin sehän muuttui tämä järjestys niin radikaalisti. No voi helvetti. Litran purkki, se on liian pieni purkki tuossa. Ihan kävin OEM-öljyä hakemassa. Niitä onko tuolla lukkeen noita foorumeita, niin siellä on osa tykkää äidistä ja osa tyttäristä kommentteja. Se on viisaa, kun ottaa tuota. Ja tätähän minä etin kanssa, että ihan pienen ratinkin osti sitä varten, että saapi lirruttaa tuonne tuota öljyä. Minä luulin, että se onnistuu ja onnistuukin. Minä nyt niin kuin toimitus huomauttaa tässä, niin en ole ikinä ennen vaihtanut öljyä itse. Niin tässä on tosiaan joo tämmönen imu jutska. Kävin tuosta Ylitorniolta IKH:sta hakemassa.
Ja sitten kävi autotarvikkeesta hakkeen niin 1,5 metriä tuota alumiinihaitariputkeen. Täällä on tämmönen vakuumipumppu mekaaniksi. Ja täälläkin näkyy olevan ratti. Ja ruuta. Olisiko tämä onnistunut ihan tämmösen? Vai pitääkö se olla tuossa paikallansa? Eikö se jaas on täällä tämän? Tämä. Joo, elikkä siinä ei tuossa ole jengaa, se on vaan tämmönen. Tässä on kumi. Se vaan tökätään tuohon. Se menee ilma tiiviksi ja sitten on. Se vissi on sitä varten, että saa tuota kaataa astia tuon öljy. Tässä on kaksi tuota letkua, toivottavasti nämä passa. Toinen taisi olla. Oliko nämä 8 ja 6 milliä vai miten nämä oli? Eiku 10 ja 8 milliä. Öljyn imuletku 10 milliä ja polttoaineen imuletku 8 milliä. Adapterilla. Tämmönen. Tämä oli jotta mitähän tämä oli. 17 €, kun se on. 17 €, niin tässä on vaan sitten ilmaisen kummemmin ohjeita kahtomitta. Molemmissa on sama tämä, niin tämä ilmeisesti kukataan tuohon. Niin pitkälle kuin se menee tuon. Tämä on tuommoinen kartiomainen näkyy olevan tuon. Niin. He voivat pukauttaa siihen. Nyt sen pitäisi olla ilmatiivis mun käsityksen mukaan. Joo, kyllä. Ota. Joo. Jos taas etiin, niin täältä vähän valsikkaa. Joo. Kyllä se tekee alipaineen. Semmosta. Oliko mulla täällä mitta polovia alusia? Sitten melkein rautakaapista kysyt, että onko teillä yhtä tuota irtonaista Vinnuomin palasta, niin osaan. Kyllä tämä niin alkaa mustaa vasta, niin lämmittää aika hyvin. Täältä alkaa niin ihan irtovaamaan. Minä en tiedä, tarviiko tästä. Lähteekään ne kaikki ne öljyt tuolta pois, kun joo, aivan täältä irtaa. Näitä aikaisemmin jo yritin tuota sormin repiä, niin ei lähtenyt meidän. Semmonen. Mikähän siihen on kokoottu? Katohan, niin ei varmaan ole tässä sarjassa semmosen. Niin olihan mulla tässä tosiaan vähän janojuoma. Saattaa olla moneen päivän homma, kun tähän nyt alkaa. No ei nyt sen. Perkelin 13 miljoonaa, niin sitä on varmaan tarvii ja se on mulla tuolla. Tuolla, ettei sen. Oliko se 6 miljoonaa? Tähän piti varmaan olla se. Adapteerinkin. Ei se silmä hirveästi vale. Onhan siinä vähän rautahilipettä, vai eikö se vähän apia ollakin? Paperiahan sitä ei taida täällä olla, kun eikö. Tällä ei niin oikeastaan ole mitta tällä tallissa, kun eipä sitä kun ei ole pystynyt mitta tekemään, kun se on kylmä aine.
No kesällä tietenkin, mutta kesällä sitten ei ole semmoista vehkeätä, mihin edes tehdä mitään.